Moikka. Tänään olisi E30 kanssa. Ei p***u ääni. Mulla on siis ääni lähtenyt ihan kokonaan. Et mä koitan saada ääntä esille tässä samalla kun mä teen. Ja tosiaan kolmas jakso olisi nyt meneillään. Eli tää on kolmas jakso tän E30 parissa. Ja mulla olisi tarkoitus lähteä toi kojelauta tuosta irrottamaan. Aloitettava varmaan siitä, että ratti irti ja sitten sieltä rattiakseli tiputtaa ja sitten etsiin noi kiinnityskohdat ja saada toi kojelauta ehjänä sieltä irti. Kuulemma vissiin helposti halkee toi kojelauta ja tää on tosiaan ihan ehjä, niin yritetään mahdollisimman rauhallisesti ja hyvin ottaa se sieltä pois, ettei käy mitään vahinkoa sen suhteen. Ja mulla ei tosiaan oo vielä mitään hajua, että miten toi käytännössä niinku lähtee sillä helpoimmiten ja missä kaikkialla niitä kiintyksiä on. Mutta etsitään ne tässä samalla ja mä kerron. Ja tosiaan kun on purettu jo alkuun ennen näitä videoita kanssa jonkun verran, niin ihan kaikkea ei tuu sitten tätä videolle. Eli mittaristo on otettu irti ja sitten hanskalokero on otettu irti ja sitten noi alapaneelit tuolta ja toi keskikonsoli on otettu veke, niin jatketaan sitten siitä, mihin mä oon jäänyt ja lähdetään ottaa toi kojelauta irti. Jos mä koitan alkuun ottaa tämän paneelin tästä veke, täällä alhaalla on ruuvi ja täällä alhaalla ruuvi. Jos tuosta näkee, niin tuolla kohti tuolta näkyy ruuvi ja toinen on sitten tossa kohtaa. Niin, nämä kaksi mä otan tosta ihan eka irti. Hanskalokero takana on tämmönen muovipaneeli. Takana on nasta, sit täällä on semmonen kiinnike, mikä uppoi tonne, ja tossa on ruuvi. Niin toi ruuvi ottaa nyt pois, niin saadaan tää paneeli tuolta pois. Niin sitten nähdään vähän paremmin tonne, että onko siellä jostain kiinni. Tämmöset kaksi kappaletta käännettävää nastaa siellä on. Näkeeks tosta mitenkään? Tulee tonne tosta läpi ja toinen tulee tuolla. Sitten otetaan tää soitin tosta pois. Täältä tosiaan liittimet auki ja tuo antennipiuha tuosta noin. Niin. Sitten tästä nämä kaikki katkaisimet takapuolelle työntää ulospäin ne. Ja sitten liittimet tuosta irti ja sitten teipillä. Täällä on nämä liittimet erilaisia, niin tietää kyllä sitten. Mutta teipillä voi tuohon laittaa merkintää, että mikä liitin on kyseessä. Sitten kun tuo johtosarja tuon myöhemmin vähän sekaisin, niin tietää minne päin laittaa. Sitten tämä itse paneeli tuosta reunasta varovasti kantta tuosta pois. Ja täältä sitten noi kiinnityskohdat auki. Ja sitten liittimen vapauttaa tuolta. Ja sitten voidaan tää kansi laittaa tuohon takas paikalle. Noin. Nää ihan tosta vähän kampeamalla tulee irti. Noniin. Noin. Nyt on nää kaikki 13 irti. Sit kun katsotaan tonne liittimen takana olevaan yläkoloihin, niin tuolla kaksi ruuvia, ne otetaan seuraavaksi irti. Sitten täältä tulee auki. Sitten pitäisi ihmetellä vielä, että onko se tuolta jostain vielä kiinni. Vähän takertaa tuolta. Tuolta nousee itse asiassa. Eli tuolta mä otin tosiaan noi kaikki lämmönsäätövaijerit irti. Niitä on kolme kappaletta. Laitoin muistiin, että mikä on mikäkin, että ei mene sitten sekaisin, kun laittaa takaisin. Ja seuraavaksi tosta toi liitin irti. Tuolta toi
polttimon kanta ja sitten tuolta toi lenksu. Sitten pitäisi saada tää paneeli käsiin. Nyt on tää paneeli tosta irti. Siinä tosiaan noi säätövaijerit ja liittimet ja eli käytännössä on keskipaneeleille tulevat kaikki noin. Nyt kun meillä on toi este pois, niin me nähdään vähän paremmin kaikki kiinnitykset ja näin edespäin. Sitten seuraavaksi metsästää täältä noin kaikki roonissa olevat kiinnitykset irti ja sen semmoista. Täältä hanskalokero yltä täällä on ohjaalaitteen teline ja otetaan nää mutterit, ei anteeksi mutterit, vaan pultit, ruuvit täältä irti. Niin saadaan nää täältä irrotettua. Noin. Sitten tuolta kulmasta noin kaksi pulttiruuvia. Tuosta kun ottaa tämä paneeli pois, niin toi nuppi tuosta pyöritetään irti. Sitten työnnetään toi niinku tuolta pois ja sitten toi liitin tuosta. Ja täällä takana on... Voi tuossa on mutteriprikka. Näkyy jäänät ruostereijat tuolla ja pakkelikitit. Mutta toi lähtee jo sillä lailla tosta. Tuolla on 4 kappaletta muttereita. 2 tuolla puolella ja 2 täällä puolella. Otetaan se siitä irti, niin saadaan se tuolta telineeltä alas. Siinä on boksit alhaalla ja sitten otetaan noin liittimet tosta irti. Ja mulla tosiaan maadotuspio siis akulta otettu. Akulta irti, ettei virrat pyöri täällä, niin ne siitä irti ja sitten tuolta takaa otetaan sitten kans ruuva ja veke. Tuolta otetaan noin kaksi pulttia irti seuraavaksi. Kiinnikkeet irti, niin ei ota sit johtosarja pidä tätä kojelautaa kiinni. Tää A-pilarin tää paneeli, niin tää täältä reunasta toi itse verhous kiinni. Tää käytännössä tosta vaan raotetaan tolleen irti. Ja sitten tuolla tällä työkalulla mä tässä vähän raotan tosta. Noin, ylhäällä nasta ja sitten nostetaan toi. Niin tuolla tommonen kiinnike ja ylhäällä toi nasta, niin saatiin se pois, niin se tukee tuolta, estää käytännössä nostamista tuolta ylhäältä. Anteeksi, ylhäältä tuolta kulmasta ja sama tuolta puolella. Eli nyt meillä kojelauta mun mielestä aika lailla kiinnikkeet irrotettu ja johtosarja sen vertaa. Ja otetaan toi ratti, koska se on aika paljon tuossa eessä, niin täällä takana on torksilla tuolta yksi pultti. Ja toisella puolella on tosiaan kans tossa samassa kohtaa. Niin otetaan ne kaksi pulttia irti ja sit lähtis toi bagi tosta. No niin. Nyt tuli tää bagi tosta. Sit kammetaan tää liitin tosta vaan irti. Sit meillä on tää airbagi tässä käsissä. Ja
Seuraavaksi otetaan tuo itse pultti tuosta irti, sitten nitkutetaan tuo ratti siitä irti ja sitten kiinnitetään se spiraali sillä, ettei se pääse liikkumaan. Koska muuten jos se menee väärään asentoon ja sitten laitetaan paikalle ja käännetään rattiin, niin spiraali menee paskaksi. Jätetään mutteri vähän Ollille ja no, se lähti aika helposti liikkuu tosta näin. Mutteri Ollille ei tuu ratti sitten naamaa, kun vetää itteensä päin. Tosiaan nyt on ratti kädessä ja spiraalien on mukana ja sitten kiinnittää sen sillä lailla, ettei se pääse liikkumaan sieltä vaihtamaan asentoa. Otin tosta tosiaan pyyhkimen viiksen ja sitten vilkkuviiksen tosta irti, niin nekään ei ole tossa eessä sitten millään tavalla. Ja nyt pitäisi ton pojenlaudan tulla sitten nätisti pois. Ja tosiaan ei ota mihinkään kiinni. Täältä tää nyt näyttää sitten, kun on kojelauta otettu veke. Saadaan noin johdot sitten kans paljon nätimmin vedettyä ja paremmin suojattua ja sen semmoista. Jotkut saattaa miettiä, että miksi mä otin kojelauta irti. Mutta yksi syy on se, että tuolta tuo johtosarja menee tuolta kojelauta takata. Ja mulla on ollut tän auton kanssa semmoista ongelmaa, että se vetää jostain tuolta korin liitoksesta oikosulkuu ja sitten kaikki noi, se polttaa ton valojen sulakkeen ja silloin puolet valoista ei pala. Ja nyt mä pääsen sitten hyvin korjaamaan sitä johtosarjaa ja katsomaan, että mistä se ottaa sitä oikosulkuu. Ja mä oon aikaisemmin siellä myös tehnyt korjausta, mutta nyt mulla on niinku mahdollisuus se koko pätkä sitten uusia sieltä. Ja Tää oli tältä kertaa tää video tässä ja me palataan taas ensi video pariin. Meillä on aika lailla kaikki sisustan osat melkein irrotettu. Ovipahvit on vielä näistä kolmesta ovesta, yksi ovi otettu kokonaan pois. Sisältä on aika lailla niinku purettu ja päästään kohta noihin itse ruoasten hommiin sitten laajemmin. Mutta tämä jakso oli tässä ja me palataan taas ensi kerralla, niin se on tällä kertaa moro.